Ja siitä eteenpäin saatte soveltaa niin paljon kuin haluatte omilla mausteilla, mitä ikinä tykkäättekin maustaa. Heitätte suolaa, tai sitten jos heitätte vaikka soijaa ja grillimaustetta ja jauhelijamaustetta ja en tiedä mitä te keksitte. Mitä ikinä keksitte, se on luova prosessi tää maustaminen. Maustaminen on vähän niinku se tekis Minecraftissa uutta serveriä. Sä et ikinä tiedä millainen lopputulos on, koska se on random generated. Ihan maustaminen. Maustaminen on random generoitua maailmaa. Näin lyhyesti sanottuna. Minä heitän pippuria sekaan. Noin tarpeeksi määrän. Pippuria ei voi ikinä olla liian vähän tai liikaa. Miettikää sitä vähän syvällisemmin. Ja sitten Kämppis on juuri ostanut lisää grillimaastetta. Grilliä yleismaastetta, joka on tosiaan näistä mun lempimausteita. Joten me heitetään sitä. Sitä sekaan. Koska got be honest, mä en tiedä mikä tässä oli kiehtoma, mutta sitä on aivan. Tää on niinku ylivoimassa, niin pitäis vähän nerfaa, kun tää on niin ylivoimassa hyvä makuisen mauste. On turha OP. Ehkä sit ensi päässä. Pitää katsoa. Onko täällä vielä jotain muuta, mitä mä haluaisin heittää? Ei ole. Valkopippuri mä otan esille ja muskotti pähkinä, kun me tarvitaan niitä pian. Ja mä toivon, että te ootte edes hiukan ymmärtänyt tähän asti, mitä mä oon oikein duunaillut täällä keittiössä. Vaikka tän naisen hommaa, niin hei, joskus pitää ottaa yksi tiimin puolelta. Joskus sun pitää vaan hyväksyä se fakta, että aina ole nainen keittiössä tekemässä ruokaa. Silloin sun pitää itse ottaa ohjat käsiin. Silloin sun pitää itse olla valmis tekemään jotain ruokaa, koska ei aina ne roiskeläpät uppoa. Vaikka mullekin pakko myöntää. Kyllä mullakin löytyy roiskeläppiä, mutta siis, come on, ei roiskeläpät ole aina. Sä et voi syödä koko lopun elämässä roiskeläppiä. Sun on pakko olla jotain tällaista niinku kotoisampaa ruokaa, tänne saat ite tehdä, kun sit tulee aina hyvä fiilis, kun tekee omaa ruokaa. Jos te teette omaa ruokaa yleensä, niin te tiedätte mikä fiilis siitä tulee. Ai herra jumala, toi on kuuma toi nappi. Tämä on porkkana pohjalla, mutta hei, se vaan antaa maustetta. Seuraavaksi me teemme ehkä vaikeamman prosessin tässä lasagnan tekemisessä. Lasagnan tekeminen ei ole sinänsä edes vaikeaa, mutta sun pitää olla tässä kohtaa erittäin varovainen. Kun me tehdään tätä maitokastiketta, niin aluksi kun tehdään tuo jauhopohja, niin sitä pitää sekoittaa erittäin hyvin, koska jos se palaa pohjaan, niin sun menee koko maitokastike pieleen. Eli me heitetään tosta 50 grammaa voita sinne sekaan, ja sitten me heitetään 1 desilitra. Oota, heitetään tossa on 50. Mitä hemme, ei tossa paljon 50 grammaa. Onks tossa 50 grammaa? Okei, mä otan tosta. Oh god no, tää on ihan löysää. Vähän jännä tässä meidän hidastaa. Otan desimittain esille, koska tässä pitää olla nyt pitää olla niinku movesit pitää olla niinku jaggerilla, jos tiedät mitä tarkoitan. Nää on niinku move like jagger. Älä kaadu siellä. Mä vähän rampaköimään sinua. Ja nyt otetaan desilitra jauhoja. Desilitra, mä tulen desilitra. No. Vähän jauhoja viereen. Sitten me otetaan 50 grammaa voita. Annetaan tän vähän lämmetä. Joo, se on hyvä. 4 on hyvä aste. Ja sitten kannattaa heittää tältäkin tätä jauhelia vähän pienemmällä, että se muhuisi. Vaikka heittäkää, jos teillä on just 0–6 asteikko, heittäkää 2. Se on sellainen niinku chilli lämpöasteikko. Se ei turhan kuuma eikä se ei kuitenkaan jäähy siinä, kun ei se voi jäähtyä, vaikka se on 1:llä, mutta kuitenkin se pysyy niinku. Itse muhimisprosessi on paljon nopeampaa kuin on 2, mutta sitten ei kuitenkaan tarvitse seikotella sitä, koska se ei voi palaa pohjaa, kun se ei ole lämpimällä, kun jos se olisi 4 tai 6, jos you know what I mean. Joo. Nyt alkaa tosiaan haasteellisen homma. Me tarvitsemme tähän pispilää, voita ja jauhoja. Kertaus vielä. Voita tulee noin 50 grammaa. Noin. Okei, siinä ei ollut vielä 50 grammaa. No, hei! Mikä ääni? Okay. Don't try this at home, kids. I'm professional. Sen huomaatte eleissäni, liikkeestäni ja kaikista muusta teen. Olen professionaali. Professionaali tietää, kun voita on aivan helvetin. Oh god no. Mutta joo. Nyt meillä on uuni lämpimänä. Nyt enää drinks tulee seuraamaan tätä prosessia läheltä. Kaadamme tämän sisään ja nyt te pitää sekoittaa. Tää nimittäin ei saa palaa pohjaan.
Tästä pitää tulla tällainen mukava köntti. If you can see the köntti. Ja sitten pystyt sä laskemaan tuon vähäksi aikaa pöydälle tai kameraan tai avata tuon maitopurkin toisella kädelläsi. Mä en huomioinut tätä ollenkaan. No. Sitten avaat maitopurkin, sit sä voisit vaikka kaataa toisella kädellä maitoa ja kuvata toisella kädellä. Vittu te vaikeita hommaa. Vittu sun pitää dual wieldää niinku Diablossakin. Okei, mä sanon sitten stoppia. Okei, anna tulla. Eikö anna tulla? No niin, stoppia. Vähän sekoitellaan teitä lapsien raukkoja tässä näin. Heitä lisää vaan. Nyt ollaan hurjapyllymoodissa. Tarvitaan lisää. Alkaa tää palapohja muuta. Okei. Vähän nopeammin. Noin, nyt hidasta vaikka mä saisin tätä vähän sekoitettua. Heitä vaan lisää. Oh god, se on mun sormi, se ei oo mikään astia. Ootko huomannut, että täällä on aivan järjettömän kuuma? Joo. Heitä vaan lisää. Noin, lisää vaan, pistä vaan niinku 4 desilitraa tässä suoraan. Ja sit kaada loput. Ei mun kädelle. Loput vaan, kaikki vaan, kaikki. Kaikki. Pistä kaikki peliin. Tahdon voimaa, you know. Tahdon voittaa. Pistää kaikki peliin. Sitten heitetään vaikka vähän isommalle tätä asteikkoa, että tää kiehahtaa. Meidän pitää kiehauttaa siis tämä tosiaankin. Tämä meidän maitokastikkeemme. Ja siihen tulee tosiaan litra maitoa, 50 grammaa voita ja 1 desilitraa pehmäjauhoja. Näin yksinkertaisesti sanottuna. Meidän pitää pikkuhiljaa niin vähän sekoitella tätä ja sitten kuitenkin toisella kädellä meidän pitää sekoitella tätä, että tää niin koostumus tulee sellainen niin mahtavan ympäripyöreästi, loistavasti. Tää on niin dual wieldausta. Tää on niin tosi haasteellista tehdä tätä yksin, mutta jos teet kaksin, niin tää on aika lailla niin face rolli. Face rolli, mutta yksin on vähän niin haastavaa. Naama tohon kattilaan. Hyvää ruokaa. Tosiaan. Tää on niinku, tässä ei ole niin väliä tuolla itse jauhelihalla, mutta tää on tosi tärkeä tää meidän maitokastikko. Se ei saa palaa pohjaa ja meillä ei oikein maitoa tämän lisäksi. Piti käyttää punaista maitoa, siis punainen maito on oikeesti suositeltavimpaa tähän. Mutta mä käytin sinistä, koska mulla meni 2 päivää sitten maito vanhaksi. Ja mä en viittinyt ottaa riskiä, kun nythän ollaan menossa YouTubeen, pojat ja tytöt ja koiratkin, kissat. Kuinka moni kissa kattoo mun videoita? Toivottavasti ei yhtään. Tämä nyljee teet elävältä. Uskaltakaa kissat katsoa videoita. Mä en arvosta yhtään kissakatsojia. Kissanaiset on sitten ihan eri asia, mutta siis oh god, tää on homoasento. Tälleen ei saa olla keittiössä. Tää on niinku, no, käsi pois. Mä oon huomannut, mulle itelle tulee tuo automaattisesti, mutta se on silleen niinku, hei, mitä Fabio? Se ei oo hyväksyttävää lainkaan. Teidän pitää olla sellainen miehinen asento. Joko te ootte näin, tai sitten te ootte jotenkin käsihaaroissa, se on yksi miehinen kanssa. Tai sitten vaan niinku chillaatte jotenkin tähän kaapelireunaan, mutta tääkin näyttää vähän vammaselta. Kokkausasennot on tosi hankala juttu. Teidän pitää googlettaa, että how to cook correctly. Jep. Jos te löydätte jotain kuvia miesten peniksestä, se ei liity mitenkään asiaan. Olette väärällä sivustoilla, rakkaat katsojani. Ja voitte tulla jonkun muidenkin katsojia, jotka on vaan hypännyt mun katsojapiiri jostain toisesta syystä. Olette niinku myyriä. Myyrien Neuvostoliitto armeijassa. Neuvostoliitto armeijassa. On minua vastaan. Hei, miksi pyörität? Tätä ei saa sekoittaa hirveän nopeasti. Antaa olla niinku oman... Oh god, tää refleksi! Fabio! Tän nimi on Fabio Stanssi. Tän nimi on Jorma Stanssi. Ja sitten tää nimi on vaan Stanssi. Fabio Stanssi on no, Jorma Stanssi on okei. Ja sitten Normi Stanssi on niinku... Farsi. Sitten ette tiedä mitä Stanssi on, niin se on Stanssi Danse. Jos ette tiedä mitä on Stanssi Danse, niin teillä on iso aukko teidän pelihistoria elämässä. Tiedätkö mitä on Stanssi Danse? Stanse danse. Stanse Danse. Stanse danse. En. Okei. Eiku... En mä tiedä. Okei, tiedä. Sunkin historiassa on siis iso aukko, kun sä oot pelannut. Joo. Kuitenkin joku tanssipeli. Ei, Stanse Danse on noin Vovasta. Varrulla Stanse dansattiin, kun vaihdettiin Protectien Berserkeria ja sitten josta vedettiin pappea. Mut joo, me just menetin 95% mun katsojista. Et kiva kun katsoitte tätä, vaikka se jäikin näin lyhyen teillä.
suurilla osalla ahdasmielisistä ihmisistä, jotka lähtevät, koska mä sanon sanan World of Warcraft. Joo. Tää on haasteellista, koska mä oon vasenkätinen ja mä osaan vaan nyrkkiotteen tästä jauhelihasta. Tämä on... Jauhelihasta. Näin. Osaan vaan nyrkillä heiluttua tätä. Ja nyt vähän heitetään yttyä. Pistää nyt kutoselle. Se pitää kiehahtaa kuitenkin. Sitten kun se on kiehahtanut. Ai niin tosiaan, joo, täällä on yksi hauska juttu, mikä kannattaa lisätä tähän. Tuo aiotte kiehauttaa, niin on tämä juustoraaste. Elikkä sitä viskataan tuonne sekaan kanssa. Yksi pussi. Ja siis itsehän käytän tästä punaista mozzarella juustoa ja sitten mulla on Polarin juustoa. Se on niinku, tääkin juusto on aika lailla. Mistä sä ite tykkäät, niin pistäkää sitä. Tämä se on aika hazardi. Tässäkin kannattaa varoa, ettei tää pala pohjaan, nimittäin kun tuo juusto valuu tonne pohjalle aika äkäisesti ja sit saattaa jäädä pannun pohjaan ja sit tulee inhottava palannut jälkeen, että tästä tulee niinku sellaista sakeata kastiketta ja se ei oikein hyvä. Otetaan kunnon. Mitä hemmetti, kun tää juusto vaan katos tänne kuin pierus saharaan. Tuntuu, että tää ei oo läheskään ihan tarpeeksi. Lähetään lisää juustoa. Tää puolipussillista lisää juustoa. Okei. Nyt tässä pitäisi olla tarpeeksi koostumusta. Ainakin näin me toivotaan, jos ei oo, niin sit me ei tiedetä mitä me tehdään. Mutta meidän... Stanser! Joo, siis tää kokkaus on pikkuhiljaa niinku loppusuoralla, nimittäin enää ei tarvi kuin tämä kiehauttaa. Sitten kun tää on kiehautettu, tää maustetaan, sit mä heitän tohon meidän jauhelijakastikkeiden sipulin, valkosipulin nimittäin tarkemmin, koska valkosipuli, mä aina tykkään heittää valkosipulin viimeisenä, koska sit siitä tulee niinku eniten makua. En tiedä miksi, mutta se on vaan sellainen tapa, ja mä oon huomannut, että jostain syystä on parempi. Niin. Ajatellaanko kuvat katsoa? Katossa oli kärpänen. Joku oli kärpäsen katossa tässä. Mutta mitä mun piti vielä sanoa? Niin tosiaan sitten kun on tää paistettu, toi paistettu, tää kiehautettu, ja noin kaikki ekstra ädätty, sit me heitetään leijereittäin ne tohon meidän pannulle, elikkä mikä onkaan lasannevuoka. Niinhän mies sanoin alun perin, mutta Adenix yritti korjata mut sanomaan pannu. Sitten mä sanoin itse vuoka. Niin. Sitten me tehdään vuokas, vuossa. Me teemme silleen niinku leijereitä, että me aluksi heitetään jauhelihaa, maitokastiketta, levyjä. Jauhelihaa, maitokastiketta, levyjä. Voidaan ajatella se niinku Minecraftin workbenchinä. Alinkerros on workbenchistä se 3 riviä, te pistätte siihen jauhelihaa. Keskimmäinen on maitokastiketta ja kolmas workbenchin rivi on sitten täynnä noita levyjä. Ja sitten sä rinsen repeataat sitä, eli teet uudestaan niin kauan kunnes sitä on tarpeeksi ja kaikki jauhelihan maitokastike on mennyt. Mutta sitten pitää vielä tässä maitokastikkeessa, kun teillä on about puolet jäljellä tai jotain sinne suuntaan, niin heitätte siihen päälle, niin siihen tulee sellainen niinku mahtavan näköinen kuori. Sellainen niinku kullanvärinen kuori, kun on ollut tarpeeksi aikaa tuolla uunissa. Että älkää ihan käyttäkö kaikkia maitokastikkeita kun te teette, mutta hei te näette kuitenkin kun me jatketaan tätä. Sitten jatketaan siis, kun me kasataan tämä kaunis sinfonian jokainen yksittäinen palanen isoksi sinfoniaorkesteriksi. No. Voitais tehdä silleen, että me annetaan tän kiehahtaa, sitten kun tää on kiehahtanut, niin sitten me jatketaan kuvasta. Yes. Okei, hei BRB.